Jatketaan makutestejä ja tänään maistellaan Singhalta Red Lemon Soda. Singhan Red Lemon Soda. Tämä on nyt kolmas yritys, kun mä olen tekemässä tästä. Tämä on kolmas osto, kun mä ostin tätä. Tässä oli aina joku ehtinyt juua, niin siitä päätellen tämä pitäisi olla hyvä. Red lemon. Punainen lemon. Punaista tätä kyllä. Ja mistä tuo punainen väripään tulee. Tuo näyttää ihan tavallisesta lemonilta tuossa. Mutta maista. Tämä on ihan hyvän makuinen. En tiedä mikähän toi on. Onko punaista lemonia olemassa? En tiedä. Joku siinä on joku maku. Se on ihan hyvän makuinen kyllä. Tai ymmärrän kyllä, miksi joku on juonut sen. No poikahan se todennäköisesti on juonut. Joo, ei tästä saa selvää kyllä, mikähän se on tuo. Tai jos saan selville, niin mä pistän sen tuohon. Tekstinä videolla näkymään. Mut joo, pisteitä. Annetaan sille 3.9 5. Mutta voin juo kyllä toisenkin. Ihan hyvää janojuoma. En tiedä, ei ehkä lanterinkinaa menisi, tämä on kumminkin vähän makian makuinen, vaikka tämä on nyt sokerit. Tai joku siinä on makeutusaine, mutta ihan hyvä makuinen. Oli niin hyvä, että meni ihan koko telekki. Semmonen makutesti. Jatketaan uudella makutestillä. Se on moro.